No niin, nyt ollaan menossa vähän sen pelaamaan Fortnitea. Ja mä yritän päästä tänne, koska Silver 3:lle. Mä oon Bronssi 3. Joo. Ja niin mä katon, pysyykö tää tässä? Pysyy. Päästään mättään, noniin. Joo. Nyt kyllä varmaan laittaa naispassi. Mä en oo tehnyt niin usein enää näitä videoita. Mut ehkä teen huomenna ton Schoolboyran videon. Mä sain läpästyä sen 8 endingillä. Mutta joo, mä en saa menumode päällä, koska mä en oo läpässyt sillä roofilla. Mä en tiedä mikä se on, niin jos voitte kertoa sen kommenteissa. Olisi ihan hyvä, niin mä voisin läpäistä sen. Mutta jos mä läpäsen kaikki läpi, niin silleen. Silloin mä varmaan sitten saan sen. Just tän nyt joku joina, niin oi vitsi. Mä sain tänään tän E-luiton kaveriksi. Se livetti Forttia. Tänään livettää vieläkin. Näköjään. Joo. Mä yritin tänään mennä sinne customeihin, mut mä en osannut. En tiedä miten. Tälläkin hetkellä kun mä teen tätä videoa, niin se livettää. Ei. Joo. Tää on ihan ok skini, mutta ottaa tää. Mä en oo siis nyt lämpännyt yhtään. Joo. Mä voin joskus tehdä näppis vs ohjaa video. Joo. Siitä tulee varmaan pitkä. Siis mulla on 50 tilaajaa. Mä en voi tehdä liveä. En tiedä miksi. Siinä lukee, että pitää saada 50 tilaa, niin sitten voi livettää. Miten mä voi? Mulla on 52 tilaajaa. Ei vaan voi. Ärsyttää. Mä oisin nyt tehnyt tämmönen live, mut en voi. Ehkä joskus sitten. Tää mun ura nyt vähän kasvaa. Niin. Ei tässä ole kyllä hirveästi tilaajia nyt. On tosi ihan riittävästi. Ja siinä lukee, että pitää tehdä varmaan lisää videoitakin. Joo, haastakin käyttää kaikkea. No niin, tää on skuadi. Me katsotaan miten bronssipelaita saa pelaa. Mä oon ollut ite Diamond 2. Sitä nyt liikuu, no niin. Tilttediin. Mä oon 1 HP. 1 HP. Nyt mä oon 100. Jos te haluatte lisää Fortti-videoita, niin ottakaa tykkästä videolla ja tilatkaa kanava. Mitä tässä nyt tapahtuu? Tuolla on 2 ja täällä on 2. Joo. Mä lähden. Noniin, sehän kuoli heti jo. Pitää varmasti sinnekin lähteä. Joo.
Joo. No niin, siellä kuoli toinenkin. Herran Jumala, että nää mun tiimilästä on hyvin. Huhhuh. Niin jos niinku kerkee ländää, kun ne kuolee. Kyllä ne varmaan just kerkee ländää. Mä katsoin, että joku on avannut oven, mutta eihän tässä sollu oven. Nyt kun mä menen oikeesti ite kuolemaan tänne. Come on, come on! Ja mun tulee ehkä joskus toi vetelyvideo. Eli mä vetelen tota jääkiekkoa. Nostettiin uusi maila mulle eilen. Me oltiin samalle jos leikkimässä. Joo. Ihan oikeesti. Kukaan ei voi olla noin nuubi kuin noi. Kukaan kuolee. Mä en oo niinku kuollut kertaakaan, ne on kaikki on kuollut. 20 kertaa. Pakko meikän hoitaa tästä koko pelillä. Mä oon nyt vähän vaan mun mielestä huonosti tehty nää mun videot. Kun mä en osaa kun pleikkarilla kuvata videota. Aha. Tohon ei sit kannata alkaa, hei. Mulla on hyvä aina. Mitä sit alkoi tähän? Joo, nyt mä kuolen niinku ites. Mä en mennyt sunkaan sanomaan mitään, että mä en kuolis kertaakaan. Toivottavasti en sanonut. No, joo. Ei oo ihme, että nää kuolee. Ei oo kyllä mikään ihme, että nää kuolee. Ei sit tarvii jäädä seisomaan siihen, jos kuolee ja sitten riivuuttaa. Ei sieltä tarvii jäädä seisomaan. Se Tanski kuolee. Sillä näillä kaikilla on varmaan käynyt 5 miljardia kertaa. On. En halua ulos. Katsokaapa tää. Joinks! Nyt me lähdettiin tuolta pois sitten. Sitten mennään tänne. Ding! No niin, kiitos. Päästiin tänne itse paikkaan, jos päästään. Päästäänhän myö. Tietenkin me päästään. Au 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 au! Nyt muuta sattui Juha Leukaan. Ui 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 ui. Kiitos kuski. Mitä? Mä lähdin taas tuonne uusiksi. Joo. Miksi nää jää koko ajan paikoilleen tänne? Ihan oikeesti. Vitsi mitä rottia nää pelaajat on. Miten nuo noobit oikein yrittää ampua ilmaa? Mä oon sanonut, että mua ei kannata haastaa silleen kunnolla fightissa. Kato, tämähän on luuti. Ottaa mun vanhat kamat siitä. Miksi tää ohjaa liikkuu, vaikka mä en tee mitään? No siis tää on mun tyyppi.
Miksi? Oh no. Vitsi. Nyt mene. Mitä mä en osu? Mene naps. Se jäi sinne. Kruunua ja no. Minks? Au! Se ampui ton läpi just. Näittekö te? Juu. Että semmoista. Siis mä en kyllä enää tonne tiltteriin mene. Kuka haluu tuolla olla, jos kuolee 50, 100 000, 100 000 miljoonaa kertaa? Mä menen tonne subliin. Ja sama vaikka se olisi typpäämä poranne. Ei nyt mä menis tormiikin. Mene. Siis ne mun ohjelmat bukaa ihan täysin. Ei nyt tonne taas mene. Tonne ei mene. Me ollaan niin lähellä, mutta nyt siellä onkin joku. Naps! Me nähdään tyyppi. Ei nähtykään. Sentään. Nyt tää tästä. Sitten jainks. Sitten noin. Sitten tehdään. Oh no. Hei tuolko. Au! Tuo ärsyttää ihan sairaasta aina, kun sua tullaan selkää aina. Mua tullaan aina selkää. Ei tää kyllä mitään botteja oo, että se kuoli stormiin, kato. Naps, ei ku ilmaa siis. Sorry. Oh no. Toi on paha juttu muuten. Tää kun meni stormista pois. No no. Mä kattokaas tänne näin. Joo, mäkin kuolen stormiin. Ilmaan! Ihan oikeesti. Miten bronssis voi olla näin hyviä pelaajia? Nyt kattoo mikä ränkki nyt tulee. Ei ollut hyvät lootit vaan. Mitäköhän mä menisin? Pitäisikö muuten mennä vähän Robloxin Squid Gameen? Vaikka se onkin huono peli. Mutta Squid Game. Joo, mennään. Nyt lähtee kunnon Squid Gameit. Mä oon ihmetellyt, että miksi tuossa on jotain palikoita. Konjuti.
Pelataan vaikka yksi peli. Tai sitten vaikka tää video oli siinä. Ja niin mun iskä tilas mun... Oota vähäs. Otas tää nyt kiinni. Eiku sori. Tää meni kovemmalle. Tää meni kiinni. Mikähän nyt tää tapahtuu oikein? Se oli hyvin sellainen suora ja rehellinen tulkinta. Mä tykkäsin sitä. No niin, nyt käynnistyt. Kiitos. Mä vaan laitoin vähän ääni hiljaisen. No niin. Tää yks pelis kuitenkin tässä. Mikä skini mulla on oikein? Mene! Juoksee. Kannattaa muuten käydä kattoo Lako-video, siinä sellainen kauhupeli kuin Clap. Se on hyvä. Se on maailman paras. Sitten se toinenkin, se unihalvaus, se on hyvä. Se hukkuu sinne. Sitten se irtautuu sen kehosta ja sitten sieltä tulee ding ding ding. Se oli hyvä video. Ui. Pystyyköhän täällä tanssiin? Ette nyt työnnä mua pois sieltä. Mä oon täällä. Mä oon 166 eli 166. 166. Game Mode Season 2. Sataprosenttinen kuopi. En usko. Juu. Hei. Nyt jos jää sinne päälle, niin... Mä haluan olla Thanos. Hei. Vitsi. Mene! Mitä? Et nyt heitä mua nurin. Mä väistelen nää kaikki tyypit täältä. Kattokaa näin. What? Mitä toi yksi tyyppi ampui mua? What? Kuoliks mä jo? Joo. Sitten mä painan. Mä kuolin niinku heti. Ei skuikki. Olisiko tää? Kokeillaan tätä. Mä voin laittaa tähän näitä valoja. Se ei oo tuolla kiinni. Siis mulla on pleikkari ja sitten koneen hiiri. Niin. Mä löysin vaan ton... Mä en muuten tätä löytänyt sieltä hyllyltä. Mä annoin sen mun... Tai sit se otti jonkun toisen hiiren. Mut se antoi tän mulle. Ehkä huomenna tulee myös... Ehkä tulee Schoolboy Runway-video huomenna tai vetelyvideo. Ehkä jompikumpi. Voit laittaa kommentteihin nyt tässä välissä, että kumman videon te haluaisitte nähdä. Et
että mä vetelen mun uudella mailalla vai Schoolboy Rumble. Saatte päättää. Mulla on ihan sama kumpaa pelaan. Pelaan jääkiekkoa vai Schoolboy Rumble. Kauankohan tässä enää kestää? No niin. Nyt alkoi tapahtua tosiaan. Nyt mä en tarvi mitään. X. 70. Nyt meikällä muuta vähän lagittaa. Niin. No niin. Teköhän me pelata ensimmäisen. Onks tää Thanos? Ei. Jos tälle vaikka tulee 100 tykkäystä, se on aika muuten todella kova. Mun ennätys on 32 sortissa. Videossa on, oliks se 2? Joo. Ja siinä samassa videossa oli 1000 katselukertaa yli. Eikö se 200 katselukertaa vaille, niin 2000. Että joo. Siitä tuli aika nopea. Mä kirjoitin sen kommentin väärin, kun se piti laittaa siellä, mutta mä laitan ne niin koolla. Enkä siellä. Jackpot 1 000 000. Tai mikä numero nyt ikinä onkaan. Milloin pääset? Aika hieno lippisäijä. Mikä lippis? Kato. Se on fitteli. Mulki on fitteli. Ei nyt päässä. Mä palaan tänne, mä sitten varmaan lopetan. Niin huomenna tulee sitten vetelyvideo varmaan. Ahaa, no niin. What? Hyi, minkä näköinen tyyppi tää on. Hyi. Onneksi tässä voi juosta. Sen mä huomasin. Juoksee. Ei kuoltiin. Ei kuoltiin. Red light. Green light. Green light. Kota huijata näitä. Green light. Ei nää varmaan kuule mua. Nyt jos mä kuolen tässä maalineessa. Ei. 10 sekkaa. Juoksee. Oh. Kato, tuolla on yksi äijä. Loppu.
loppui aika. Siellä on vielä joku. No niin. Sammuttiin tää. Päästiin toiselle roundille. Siihen tippuu rahaa. Okei. Okay. Kattokaa nyt mitä lippis täällä on. Herra Jumala. Onks tätä sama? Tis! Tää on varmaan muuten vähän vaikea pleikkarilla. What? Onko nyt kaasupohjaa? Nyt. On pakko päästävä paineita. Oh no. Ota nyt se. Mene. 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 Legit. Mä olen suora. Yes! Legit päästiin vielä tähän. Päästiin tähän. Onneksi me ei nyt tiputtu. Se oli oikeesti niin lähellä, se oli murtunut jo. Viisi, 4, 3, 2, 1. Ding! Ding! Ei. Mä vihaan tätä. No sieltä me tullaan, meikä tulee sieltä eka. Kato, meikä on siellä eka. Mä oon tää vika. Come on. Tuo satoi ekalla. Ei, nyt tulee tää kakka. Nyt tulee. Mä vihaan tätä. Ei juma. Ei! Vitsi, tää on vaikee. Nyt. Se just meni tosta välistä.
Ei. Ei. Jäiks? Ei. Vitsi. Nyt 1, 2, 3. Ei. Mä häviän. 1. Ei. 2. 3. 4. Tuleeko 4? 4. Oh my god. 5. Niin. Tässä on vielä 2. Ei. Mene. Nopeasti. Yes. Nyt mene. Me kuoltiin legit. Ei. No. Kiitos, että olitte mun mukana tässä videossa. Ja se olisi moro.